Nyt on tää moikkausfasismi. Ja kaikkia pitää moikata. Miksi te moikannut? Mä näin, että sä näit, mutta miksi te moikannut? Mitä vittua? Onko se nyt joku sodan julistus, jos kerran jättää moikkaamatta? Jos mä nyt näen sut vaikka niin joka päivä, niin pitääkö mut oikeesti joka kerta, että moi! Oi moi! Ai, tänään sä oot siinä! Moi! Nyt sä menet sinne! Moido! Please! Me eletään kaupungissa. Joka toinen naama täällä on nyt jollakin lailla tuttu. Kaikki pyörii samoja ympyröitä. Se on ihan mahdotonta, että pitäisi yrittää moikata kaikkia niitä, joita nyt teoriassa voisi niinku moikata. Et pitää siinä olla joku aikaraja kanssa. Jos nyt pyörii jossain niinku samoissa mestoissa, niinku, vaikka jossain niinku sisäpihalla, niin se on ihan järjetöntä. Sä vedät siitä rundia 100 kertaa päivässä. Joka kerta, kun sun pitää moikata niitä samoja naamoja, jotka siellä ui vastaan. Et jos vaikka niinku 5 minuutin sisällä näkee jonkun uudestaan, niin voisiko se olla semmoinen niinku hyvä raja? Voisiko silloin niinku ihan semmoinen niinku virallinen lupa saada olla moikkaamatta? Ja naapurit moikkaa toiseen. Naapureet on pakko moikata. Ja sitten meet sä minne tahansa rappuun, niin aina sua moikataan, koska eihän sen kuka pysy kärryllä, kuka täällä on oikeasti naapuri, kuka joku pizzamies. Hei. En mä täällä asu. Helsinkiläiset eivät tunne kanssaihmisiä, helsinkiläiset eivät tunne naapureita, vittu. Mä sanon, mikään ei ole niin mielisairasta kuin että pitäisi tuntea oma naapuri Helsingissä. Mä muutan 2 vuoden välein. Tää on varmaan mun 15 kämppää. Pitäisikö mun joka kerta tutustua taas 100 ihmiseen sen takia, joku sattumavaraisen osoitteen valinnan takia ja moikata niitä siitä eteenpäin? Hei, tää on kaupunki! Ei täällä ole tarkoituskaan tuntea naapureitaan. Ei täällä ole mikään 5 mummon perhekylä, jossa kaikki halailee joka aamu. Ei, kun naapureet on moikattava. Tai sitten sä oot kusipää. Kuinka monta kertaa sitä vetää raput päivässä? Ei mitä siitä. Sitten sä menet ulos. Pakkohan sun on moikata sielläkin. Tai missä tahansa ne näet. Miksi siellä loppuu sit yhtäkkiä? Ja sä et tunne koko ihmistä. Sä et tiedä edes sen nimeä. Sä et tiedä edes sen etunimeä. Sä et itse asiassa edes tiedä, pitäisitkö sä siitä ihmisestä, jos sä tuntisit sen edes sen verran, että sä voisit moikata sitä, jos sä olisit semmonen ihminen, joka moikkaa. No eikö se ole ihan suo? Vaikka muuttaisikin se ei välttämättä auta. Jos te pysytte samassa kaupungissa, siellähän te näette taas kadulla ja moikkailu jatkuu. Eli sä oot saattanut elämässä aikana moikata yhtäkkiä jotakuta enemmän kuin jotain omaa sukulaista. Loppujen lopuksi kumpikaan edes muista, mistä se moikkailu alkoi. Mistä me tunnetaan? En mä tiedä. No mut hei, moi moi! Nyt pitää niinku muuttaa johonkin toiseen maahan. Onko se nyt sit ainoa pakokeino? Rupeat toivoa, että kuolis edes jompikumpi.